Morjesta vaan kaikille. Meikäläinen on Roletski ja hän on pelaajamies ja me olemme nytten Candylandissä pelaamassa Wallsia tosiaan. Joo, en tiedä. Hakka puuta ja tarvitaan muuta. Me tarvitaan kaikki resurssit mitä me saadaan. Timantti on parasta. Tää on niinku Norrin Minecraft. Tää on vähän kyllä joo outo, mutta ei se haittaa. Äkkipakko. Minäpä hakkaan puut. Hakkaa sielläkin puut. Täällä joku jantteri jo kuolee. Itelleen. Hyppää liian korkealta. Meillä on muuten enää 5 tyyppiä. 1 ripsas. Joo. Joku tappoi itsensä. Mä en tiedä. Niin, tässä on 14 minuuttia aikaa kerätä tavarat. No se oli 15, mutta tässä on mennyt jo aikaa. Mut joo tosiaan, eli me aloitetaan tällainen... No, me tehdään Wallsista videoita. Tää mitenkään silleen ihmeellistä on. Pelataan me pelataan minigamesia ja sitten tää Walls on yksi sellaista, mistä me tehdään videoita ja... Tehdään erilaisista minigamesista videoita. Ja me kokeillaan yleensä myös erilaisia uusia minigamesia mitä tulee ja jne. Jos mitään sattuu tulemaan joskus. Missä sä meet? Moi. Tässä on tosiaan omat nää. Ei älä hakkaa sitä. Ja tee mullekin kivityökalut. Mä voin tossa vähän puuta. Otappa siitä. Heitä mulle kiveä ja tee mulle jotakin. Tankke. Tää on niinku aika monen tiimityö pohjautuva mappi. Tai mappi kun siis minigame ja tosiaan ollaan pelaamassa Hypixelin servulla. Ja juu. Mitä tässä nyt voi enempää sanoa? Paitsi että kello on 11. Okei, se on varmaan 11:30 kyllä, mutta ihan sama. Joo. Ei tässä mitään kiirettä. Pelataan tämä, niin voidaan olla onnellisia. Mä otan tosta vähän ironia. Tapa itse siellä. Joo, mä teen tosta mieka itellä. 12 minuuttia. Menee paikat 12 minuuttia ne paikat menee paskaksi. Sanotaanko näin? Ja se on kyllä... Ja meidän pitää muuten olla mahdollisimman alhaalla sitten, koska ne tulee muuten rytinällä ne viholliset. Sen takia kaikki kaivautuu niin vitu alas. Niin yksinäisiä kavereita. Kun kaikki on erilaisia. Osa vaan vähän syrjäytyneempiä. Pistä pait ne seisomaan. Pistä smooth lightingin pois ja vähän pilaa näkyvyyttä. Tai ei pilaa sitä, mutta siis niinku... Onko sulla enempää sitä ironia? Mä tulin kössineeksi kaikki ironit tuolta. No, pistäkö tonne sulaamaan? Mä pistän vähän puuta sinne. Joo, mä kakkaan sillä aikaa itse mä teen muuten kirveen, koska mä en tuu pärjäämään kirveessä siellä enää. Vähän valoa kohti. Joo. Valoa Ruotsille. Ruvetaan puhua mitä? Joo, ruvetaan puhua suomenkielisessä videossa. Voi olla hyvä idea. Opetellaan nyt takas puhumaan sitä äidinkieltä. Sitten voidaan puhua isänkieltä. Ja sen jälkeen ehkä siskon kieltä. Ja veljen kieltä. Sit voidaan kokeilla niitä kaikkia kieliä. jos älysit. Sykapyt. Venäläiset ovat kavereita.
Ainakin siihen asti, kunnes niitä tulee vihaamaan ihan vitusti. No niissä ei ollut mitään. No, jos sä oot sairaan noppea, niin kyllä sä kerkeet tekee. Joo, pitäis olla. Mä sen löysin jo tortseen. Ilman, että mä tein hiiltä itselleni. Tai no, en mä kyllä missään vaiheessa tehnytkään hiiltä. Eikä tässä pysty tekemään hiiltä, ei ole tää on Minecraft, mutta siis tässä ei pysty tekemään silti hiiltä. Koska tää on erilainen Minecraft. Mutta joo, tosiaan. Mä hakkaan puuta täällä ihan hädissä. Onko muuten huomannut, kaikista tiimistä on lähtenyt pelaajia? Osa on aina ripsannut itsensä jo. Mitäköhän tekee nää jotkut palikot 9 minuuttia. Miksi sen pitää ilmoittaa joka minuutin välein? Pelottaa. Tuo mä teen itelleni vaan sellaisen 3x3 Dirty Housea ja elelee siitä sitten sen koko loppupäivän. Tässä sun takana. Hei, miksi sä... Annatko vähän sitä rautaa? No sehän on kiva. Haluukka nää puuda? Siihen saa tuossa vähän puuda. Mulla on vielä 42 raakaa puuta, mutta silti. Mä en tiedä, onko ne armorit loppujen lopuksi niin tärkeitä edes tässä pelissä, kunhan osaa vaan pysyä suojassa. Joo. Tiedäpä se. Raka, kun sä teet miekkaa. Mä teen tossa jo vähän kehittyneempää tavaraa. Koska kuten huomasit niistä Hunger Games-pelailuista, niin, tai Survival Games-pelailuista, niin meikäläinen ei tuu selviä kauan. Tuo muuten pistetään kiinni itsesissä. Koska mitä enemmän valoa täällä, niinku enemmän huomiota herättää nämä. Hei! Poits! Et viittis nyt olla rikkomatta niinku tavaroita siellä. Mä teen tässä sullekin kyllä, kun... No, mä olisin tehnyt sullekin panssari, jos et kössi sitä kaikkea. Mulla on nimittäin tuota Ironia tuolla valmiiksi ja muutama inventorissa, niin mä olisin voinut tehdä sulle chestplatein ja sellaistakin. Annatko sitä Ironia, mä teen sulle chestplate. Mä teen sitten sulle näistä Ironista. Nää olis ollut pahan päivän varalta, mutta... Otas. Juu. Älä valita, mullakin loppu juominen jo ajat sit. Ennen kuin me kerettiin tätä videota alkaa edes kuvaamaan, niin mutta loppui siinä vaiheessa jo video, kun siis... Joo, mutta loppu video kesken. Ei jumala. Tässä on niinku... Tästä voisi tehdä periaatteessa jo let's playn, mutta tässä on se, koska tässä on se hyvä puoli, että niinku, aina se 15 minuuttia menee tähän niinku normaaliin perustyöskentelyyn. Ei oo kyllä joku is muuten näköistä kuin Minecraft kyseessä. Hei, mä teisin kypäränkin. Otappa siitä. Mä tein meille kengätkin. Tossa on sulla kengätkin. Ei tule yhtään mitään varastettavaa, mutta kun otat vaan tuota tavaraa vähän mukaan. Olis voinut hakea saplingia dirttiä niin olis voinut tehdä talonkin tänne alas. Mun pitää käydä nimittäin tuolla ylhäällä. Mitä mä teen? Tää on kivivikas. Itse asiassa me tarvitaan muuten vettäkin. Mennään mä teen puketiekkiä. No ei meillä varmaan hirveesti oo mitään syötävää täällä. No meidän yksi tyymiläinen tappoi itsensä laavaa. GG.
Kyllä huomaan, että monista ei tule PvP-pelaajia. Kuolee laavaan, kohta kuolee veteenkin varmaan. Tää muuten aika surkea esitys pitäisi olla, että kuolee laavaan niinku veteen. Paitsi että itse asiassa sä pystyt kuolemaan. Se on muuten hyvä, jos sä pääset tänne huipulle. Sä voit täällä niinku spekkailla mitä niinku tapahtuu tuolla alhaalla. Tästä ihan vaan näet tonne toiselle puolelle, joka on ikävä. Hyvin surullista. Käytä sitä peilan tuuttia niin kyllä noista muuttia sen jälkeen. Mä en kyllä tiedä mitä vittua saa vasta. Täällä voi vähän valua vettä täällä ihmettelen. Joku kävi kössimässä meidän kaikki ruuat täältä. Taisit olla ironia. Ja hyvä vaan, koska 4 minuuttia enää niin paska alkaa tapahtua. Täältä tulee muuten kauhoja, sinisiä on nimittäin 5. Ja niistä 2 oli teammateja. Joten voi sanoa, että aika ripsin pepperonis on kyllä meikäläisten ryhmä, koska meillä ei oo ketään niinku, meillä ei oo näitä niin sanottuja niinku tiimejä, mutta kun me 2 hengen tiimiä ei voi sanoa tiimiksi, vaan kaksikoksi. Mikä me duo. Ei me tulla kyllä varmaan hirveän kauan selviämään 8 tykkiä vastaan, mutta kokeilla nyt tää itse 13, mutta kuitenkin. Mä olisin koalia ja tätä yhtä juttua, onks tää hyvä asia? Äkkipakko. Voitais alkaa siirtää muuten sitä tavaraa oikeesti jo tonne niinku... En mä tiedä, jonnekin piiloon. Voitais alkaa siirtyä jo vähän alemmaksi. Meillä on nimittäin tätä tavaraa ja soihtuja ja sellaisia niinku... Eikö? Otan mukaan nää tavarat tästä. Nää ei oo chestejä sitä, mutta siinä on hurnasee. Ja tulee nyt tänne. Tulee nyt tänne sieltä. Koska 2 minuuttia aikaa. Tästä tulee tää meidän käytävä. Kohti helvettiä. Tehdään tälleen. Ne ei varmaan yhtään epäile, kun tuossa on kopplestoneja. Hyv. Hei. Kuulitko? Kuulitko sie? Tänne ei varmaan hirveesti huomaa, kun tuossa on epäile mitään, kun siellä on niinku... Sää... jotain... Kopplestoneja. Nyt muuten FPS nousi sen verran rajusti. Musta tuntuu, että mun levytila alkaa loppua koneesta, tai sitten se voi johtua vaan siitä, että mun kone on vaan niin piisti. Okei, tää kyllä ei herra jumala. Lähdetään äkkipakkoon. No mä tiiän, ei vittu. Ei oo sitä minuuttiakaan enää. Tuki sitä käytävää mahdollisimman nopeasti. En mä kyllä ehkä tarkoittanut mutta... Ihan miten vaan. Aloitetaan tosta stacki. Arvoa miten me selvitään tässä hengissä. Älä enempää tuki. Tähän tulee meidän pase. Koska? Jos me sniikataan, ne ei näe meidän nintäkejä. Crafting table on tossa. Mikä 2? Ei saa tuhlata resursseja. Tossa on uuni. Voi vittu. Vois pistää ihan läpäällä, että good luck, have fun.
Noin äkkiä rautatuuniin. Oh. Paskat meni alas. Nyt vaan odotetaan, että kun FPS tippuu 60 ja sitten huomataan, että se sieltä tuleekin paskaa niskaa. Niin. Miksi ei voi tehdä mitään parempaa miekkaa tuosta Ironista kuin tällaisen normaalin miekan? Oikeesti pelottaa, että mun koneen vittuilee tässä ihan täydellisesti, koska mun FPS on 230. Mä rekordaan. Ja mä rekordaan DX-torilla, joka on ihme mun koneella, että mä pystyn rekordamaan nyt. Ei 60 fps. Tää väittää, että tää on 200 fps. 300 fps. 190. Mennäänpä maan pinnoon. No ei kyllä itseasiassa mennä meidän. Arvaa mitä, keltaista on muuten alhaalla kaikki. Nyt vaan kämpitään täällä. Tää on meidän basementti. Minä saisin jää sitten yksi sinne. Pitäisikö otapa sua? Oo. Moi. Meidän tiimiläiset kuolee, meillä on aina yksi vihreä apuna. Ja hei, jos meidät savustetaan ulos täältä, niin arvo mitä me voidaan aina tehdä. Tehdään helvetinmoinen torni. Niinku, oho! Tomtomi pisteli alas. Nyt muuten Sillä taitaa muuten olla häksit. No en mä tiedä, mutta GG ainakin silleen meidän osalta, me ollaan aika turvassa täällä. Meillä on turvamies. Meidän pitää voittaa, koska Tomtom teki meille mahdolliseksi sen. Sinisiä on yksi kappale hengissä. Pitäisikö meidän lähteä tappelemaan? Ai että, Tomtom pistää koko tiimin kanssa. Ja mennään tappelemaan. Kuka haluu turpaa? Kuollaan varmaan itse sinne, mut silti. Mieluummin sniikkaa sitten samalla siinä, koska ne ei huomaa. Tehdään sneak attack. Nyt ei täällä niinku 3 meidän lisäksi 1 vihreä, 2 punaista ja 1 sininen. Me pitää nyt äkkiä tappamaan joku. Okei, nyt mun FPS tippuu taas 60, mut ihan sama. No, Ironia. Nobody loves you. Iron. Get the fuck out of here. Me ei nyt kerätä hakkaamaan mitään Ironia. Meillä on tärkeämpää tekemistä. Nyt jotenkin tuntuu siltä, että nyt kannattaisi kaivaa vähän paremmin. Tomtom pistää. Meillä ei oo enää tapettavaa. Ai tää oli Tuli vaan samaan paikkaan. Joo, Red Team is eliminated. Eli se on niinku... Tomtomilla on muuten häksit. Ei se voi muuten pistää kaikkia kassaan. Ne vaan tappelemaan. Täällä se on. Ei vaan vika kaveri. Help! Tomtomi auttoi. Jep. Mut joo tosiaan, kiitos kun katsotte tän pienen Walls-videon ja toivottavasti piditte. Muistakaa käydä tilaamassa meikäläisen kanava ja myös Pelaajien miehen kanava. Ja tosiaan me nähdään ensi kerralla minigamesen parissa ja se olisi ensi kertaan. Morjens!